tavalla Senaatintorilla pääsee myös käyntiin samanaikaisesti Hanabi-ryhmän ilotulitus, jota on mainostettu yhdeksi komeimmaksi, mitä Suomessa koskaan on esitetty. Tämä Hanabihan on japanilainen ryhmä ja se on Nagaokan kaupungin tervehdys Helsingille. Nämä ilotulitusraketit muodostavat kukka-asetelmia, jotka ovat 250 metriä korkeita ja 250 metriä leveitä. Kolme päivää tämän ryhmän jäsenet rakensivat niitä ja asensivat näitä ilotulitteita tuonne Helsingin lähistöllä olevalle saarelle. Niitä ammutaan 888 kappaletta ja se esitys kestää noin 10 minuuttia. Ja kyllä ne mahtavia ovatkin. Kuva, jonka nyt näette, on otettu Suomenlinnasta ja se on suoraan kohti Helsingin keskustaa ja sieltä epäilemättä nuo ilotulitukset pääsevät. Tässä alkaa tulla näitä muodostelmia, jotka äskeistä näytti aika perinteisiltä. Japanilaiset osaavat niin monesta asiasta tehdä taidetta. Tämäkin Hanabi-ilotulitus on ihan oikea taidemuoto ja Hanabi-mestarit ovat arvostettuja henkilöitä Japanissa. Tuolla näkyy suurkirkko tuolla alhaalla oikealla. Tai sitten Suomenlinnan kirkon tornissa oleva majakkavalli. Niinpä se onkin. Pyydän anteeksi, Jere. Ei se mitään. Ja siinä sitten välillä kuvaa Senaatintorilta ja Kauppatorin rannasta. Tori oli muuten täpösen täynnä ihmisiä, eli korkeimmat kävijäarviot 20 000 ihmistä varmasti saattavat jopa ylittyä. Saattaa kyllä ainakin näin yhtäkkiä maallikon silmään näyttää siltä, että siellä olisi enemmän, mutta vähän hankala sanoa, kun on hiukkasen pimeää. Ja myös pimeätä tarkoituksella, jotta nuo ilotulitteet pääsevät oikeuksiinsa. Tässä on näkymä Senaatintorilta päin tuonne Kauppatorin rantaan. Aivan mahtavaa. Ilotulitukset vaan ovat semmoisia, että ne eivät kuvaruudussa pääse oikeuksiinsa niinkään, vaan kyllä ne pitäisi nähdä paikan päällä. Varsinkin kun on kysymys noinkin isoista. Tuossa on noita kukkakuviota ja maapalloa. Ja yleisö osaa antaa aplodeja myös näille. Näissä halutaan pitää pieniä taukoja aina välillä, että se ei ole yhtä soittajaa, jotta tämä kuvio pääsisi suuntumaan. Ja nyt ollaan myös suorassa yhteydessä maailmanlaajuiseen verkkoon. Ja nämä samat kuvat menevät siis 800 miljoonalle ihmiselle ympäri maapalloa. Samaan aikaan Suomen kanssa vaihtaa tietysti moni muukin maa vuosituhatta, muun muassa Egypti ja Etelä-Afrikka. Ja niistä näemme parhaita paloja, kunhan ilta ehtii ja saamme Helsingin ilotulituksen
nautettua loppuun. Tuo oli vaikuttava tuo vuosituhannen vaihde. Tuossa on kynttilöitä vielä ihmisten kädessä. Ennen tätä tilaisuutta tai hieman ennen sitä jaettiin 2000 kynttilää ja sitten kaikkien käskettiin yhtä aikaa 11:12 sytyttää ne. Ja ilma Helsingissä näyttää olevan mitä parhain. Pakkasta on 10 astetta ja taivas on kirkas, joten tuolla on varmasti mukava olla. Mukava se on katsella tätä näin televisiostakin, nimittäin tässä jos missä päästään matkustamaan paikasta toiseen aika kätevästi yksillä sijoilla. Kyllä. Ja sijoilla tarkoitan tällä kertaa siis niitä paikkoja, joilla olemme. Vielä hetken aikaa jatkuu tuo Hanabi-ryhmän ilotulitus. Tuossa ovat jo melkein viimeiset muodostelmat taivaalla. Ja Suomen kanssa yhtä aikaa vuosituhat vaihtui myös Eestissä. Me todennäköisesti pääsemme sinne piipahtamaan. Virossa piipahdetaan kyllä. Ja sama myös Kreikassa. Ja nyt tuli korviin sellainen tieto, että menemmekin ilmeisesti tästä suoraan Kylmästä Kreikkaan. Pohjolasta etelän lämpöön. Miten lämmintä niin kuin turistit ollut? ikkään. Ikkään, niin ja tässähän turistimatkalla suurella ollaan oltu. Tässä tietysti on monta tuntia aina kello 11.30 saakka. Ja tämä meidän 2000 tänään lähetys jatkuu huomisen puolelle kello 13.10 saakka, joten kyllä näitä ilotulituksia vielä nähdään. Se on ihan varma asia, nimittäin vielä Nyt ollaan oikeastaan Kreikassa.